En halua mitään kuutta tappia saada tuohon alle, mutta kyllä erittäin hyvin Clarence nämä playoffit suoraan sanoen loistavasti. Täytyy muistaa, ei Jokerit helpolla päässyt missään vaiheessa. Kärpät laittoi kyllä hanttiin hyvin. HPK, joka laittoi todella pahasti hanttiin siihen. Ja siinä kyllä ennen playoffeja varmaan oli jonkinlainen kuntokäyrän nostaminen. Plus se, että joukkueella oli paljon loukkaantumisia, että pikkusen hajotti pakkaa. Ja sitten lyhyessä ajassa sai hommat kasaan ja hyvä joukkuehengen tiiviin paketin kasaan. Ja silloin yleensä mennäänkin pitkälle, kun se rupeaa toimimaan. Mennään ja sitten ennen kaikkea sitä toi puolustuspelaaminen, uhrautuvainen pelaaminen, niin se oli kerta kaikkiaan Jokereilla kyllä niin kova juttu. Hei, siellä blokattiin kuuta ja pantiin se jäätä peittoon. Se oli huikeeta pelaamista. Yksi asia, Jari, kun olet seurannut kansainvälistä jääkiekkoilua nyt ja Juti myöskin, kun katsotaan kotimaisen kiekkoilun finaaleita ja verrataan vaikkapa olympiakisojen loppuotteluun tai niihin ratkaisupeleihin siellä, niin miltä tämä kotimainen huippukiekkoilu näyttää sinun silmiin? Kyllä me voidaan olla aika tyytyväisiä ja ylpeitä meidän kiekkoilutasosta tällä hetkellä. Meillä on huippuseura ja me nähdään huippujääkiekkoa ja me tehdään hyviä pelaajia tonne maailmalle. Me tulee uusia pelaajia tilalle, että kyllä meidän suomalaista jääkiekkoa arvostetaan todella paljon tuolla maailmalla ja ollaan aika pieni maa, mutta kuitenkin pannaan hanttia aika isolle maille ja se kyllä tiedetään ja muistetaan. Joo, ja ehdottomasti vielä toi koko paketti, mikä Suomella ja Suomessa jääkiekossa tällä hetkellä on kasassa, että SM-liiga voi erittäin hyvin loppujen lopuksi todellisesti. Samaten tämä meidän Jääkiekkoliiton ohjelma ja systeemi aina tuota nuorista junnuista asti. Se tehdään paljon vapaaehtoistyötä, on hyvin organisoitua toimintaa ja sitten vielä oikein sellaisena highlightsina, voisi lainata Mika sitä kliimaksia, niin on tämä meidän A-maa-joukkue ja se on upea näyteikkuna suomalaisille pelaajille, joita tuotetaan. Näyttää osaamistaan tuo kansainvälisellä kentillä ja sitä kautta myös meidän pelaajien määrä ulkomailla on erittäin paljon kasvanut. Eli kyllä suomalainen jääkiekko voi todella hyvin. Ja tässä gladiaattorit, finaalin päähenkilöt, rehdisti onnitellaan. Näitä hommia ei paljon muistella montaa päivää jälkeenpäin. Jos joku töötti tulee, niin se tulee ja sillä siisti. Tappara on tehnyt kovan työn ja ansainnut hopeamitalit. Hopea kyllä hävitään ja siitä ei varmasti kyllä tavallaan pääse mihinkään. Hoppea ei ole häppeä, mutta se kyllä hävitään. Niin se vaan tässä urheilun julmassa dramatiikassa on. Kyllä se tässä vaiheessa tuntuu todellakin katkeralta, mutta kyllä uskon, että tässä muutaman päivän sisällä sekin rupeaa pikkusen kirkastuu. Ja nyt sitten, ja nyt on tämä juhlahetki tässä Hartwall Areenassa, joka on ensimmäistä kertaa. Jokerit voitti viimeisen Suomen mestaruuden keväällä 1997 ja se oli silloin Juresjöörin kadulla. Helsingin jäähallissa nyt ollaan Ilmalan puitteissa, upeissa puitteissa ja kotijoukkue nostaa kohta ja kotijoukkueen kapteeni nimenomaan nostaa hetken kuluttua sen kuuluisan pojan käsivarsilleen, mutta sitä ennen jaetaan kultaiset mitalit. Ja siellä tämä sama nelikko tässä tehtävässä. Jamie Ram, Jokerien maalivahti, joka pelasi runkosarjassa paljon, mutta Lehtonen tuli ja osoitti hirvittävää psyykettä ja kovaa psyykettä ja syrjäytti Ramin puolivälierisarjassa Kärppiä vastaan ja sen jälkeen yhtä voittokulkua. Kyllä kaveri pelasi itselleen ykkösmaalivahdin paikan ihan selvästi, ei epäilystäkään. Onko jopa niin, että kun teillä on ollut ymmärtänyt aika läheiset suhteet maajoukkueeseen, niin onko Lehtosella mahdollisuuksia tämän kevään MM-joukkueeseen? No ne on semmoisia asioita, mikä päättää sitten heidän Aravirta, mutta niin varmasti on Aran paperissa tämä kaveri ja niin kuin Jari tuossa jo mainitti, niin aika monen muunkin paperissa. Varmasti. Kyllä varmaan on isolla plussalla ja monenkin kaverin paperissa tämä kaveri on. Ja siinä kiitteli Ari Wallin kultamitalista ja Rami Alanko tulee hakemaan mitaliaan, jolla Ramilla on jo hopeaa Jokereista. Hän on yksi niistä kolmesta, joka oli mukana vuonna 2000. Tässä Jokerien johtoporrasta Jallis Harkimo, Harri Harkimo ja Matti Virmanen ovat panneet euroja ja markkoja likoon sen takia, että oma joukkue menestyisi ja voittaa ja tehneet kovaa taustatyötä. Ja se palkitaan nyt. Se palkitaan parhaimmalla mahdollisella tavalla kotimaisissa kiekkoympyröissä. Kova työ, Harri Harkimo ja Matti Virmanen ansaitsevat myöskin onnittelut täältä selostamosta. Kuten Olli Malmivaara. Siinä kävi Mikkola pokkaamassa mestaruusmitalin 4. kerran peräkkäin. Se on kova saavutus kaverille. Niin kuin tuossa mainittiin, niin Ilkka Mikkola 4. perättäinen Suomen mestaruus. Ja aiemmin siihen oikeastaan pystynyt vain Markus Ketterer, jolla on siis 4 mestaruutta peräkkäin. Ja sitten Ossi Kauppi 50-55 välisenä aikana TPK ja Ilveksen riveissä. Kyllä, ja siinä oli, nyt tulee noukkain mitalia Haakanan Kari, joka pelasi kyllä mun mielestä huikea playoffit. Pani kyllä täysin roppansa likoon oman joukkueen puolesta ja aika monta jääpussia varmaan on tuo ollut.
Ja todella kurinalaista pelaamista. Haakana tunnetaan tämmöisen fyysisen pelaajan, mutta ei ottanut yhtään tyhmää jääkoa turnin aikana ja aivan omistui sille roolille ja pelasi kovaa. Haakanasta on puhuttu, että hän on peruspuolustaja, mutta on näyttänyt näissä otteluissa, että on kaikkia muutakin myöskin kuin peruspuolustaja. Hoitaa sen lisäksi erittäin hyvin myöskin hyökkäyksen tukemiset ja muutama loistava pystyavaus nähtiin näissä finaalisarjoissa. Ehdottomasti, ja tuossa kävi nyt Tom Koivisto, joka teki huikeat käsittääkseni 11 tehopistettä näissä playoffeissa, ja ne on pakille kovia lukuja. Haakanasta sen verran vielä. Haakanahan pelasi Edmontonissa pitkän alkukauden ja varmaan sai sieltä kyllä semmoista kokemusta ja itseluottamusta, mitä tarvitaan. Tässä on Valtonen, joka mielestäni pelasi kyllä upean kauden Jokereissa. Häntä aina pikkusen kritisoitu hänen pelityylistään, mutta sekin on tasaantunut. Hän on oppinut, löytänyt oman roolinsa ja tekee tulemistaan. Valitettavasti tärkeä pelaaja omalle joukkueelleen. Valitettavasti Tomet Valtonen oli tänään polvivaivaisella sivussa, ettei päässyt jäälle tässä 4. ja ratkaisevassa finaalissa. Sitten Antti Aalto. Taalajäältä tänne ja Jari tietää miehen, oli myöskin mukana olympiajoukkueessa. Joku on sanonut joskus, että jalka ei oikein liiku, mutta mies pelaa kyllä todella hyvällä itseluottamuksella ja suojaa hyvin, jakaa, on järkevä, fiksu pelaaja. Antti Aalto varmaan tämän hetken Suomen liigan parhaimpia niin sanottu kulmapelaaja ja se on oppinut sen tuolla NHL, että suojaa kiekkoa, pitää kiekkoa ja malttaa sitä. Äsken hakemassa kultamitalia Antti Törmänen ja sitten tulee kansansuosikki Ville Peltonen ja Antti Törmäselle tämä kultamitali oli 4. jokeripaidassa. Ville Peltoselle ensimmäinen kaiken kaikkiaan urallaan ensimmäinen kultamitali. Ja samaten Pasi Tuominen, joka kanssa siirtyi Lappeenrannasta siinä yhdessä Mahuldan kanssa, niin noukki ensimmäisen kultamitallinsa. Ja sitten erikoistilanteiden kuningas Petri Pakaslahti, joka tässäkin ottelussa niin kuin huomattiin, lähes jokaisen aloituksen kävi nappaisemassa ja sitten vaihtoon. Se on tärkeää osa-aloittaa pelissä ja kun joukkueella on tuommoinen aloittaa, niin se on helppoa hyvä laittaa tuonne jäälle. Niin kuin nähtiin, Pakaslahti oli siellä lähes koko ajan aloittamassa omassa päässä Antti Aallon kanssa. Tärkeitä asioita. Teemu Lainen nuorukainen, joka toi aina jäälle tullessaan vauhtia ja värinää. Ja sitten Mikko Ruutu, taistelevan Hanssonien veljesarjan yksi kaveri lainausmerkeissä. Ei millään pahalla, nimenomaan hyvällä. Mikko Ruutu ja Tuomo Ruutu, jotka pelaavat aina kovaa ja joskus vähän lipsahtaa. Ja sitten Timo Saarikoski vuoroon. Polvivaivaisena koko kauden sivussa olisi suosunut Timo Saarikoskelle, jos tiedot pitävät paikkansa, vähän toisenlaisen lopun uralleen. Mutta joskus näin. Joo. Kyllä Sape on kokenut kyllä todella kovia tässä urallaan ja ollut kyllä kaiken maailman härveleitä, mutta se mikä on kiva nähdä, niin hänellä on hyvä mieli päällä. Ja tässä yksi finaalisarjan ehdottomista hahmoista. Lonkalta ampuja lännestä, Frank Banham. 8 maalia, 1 syöttö, se on karua tilastolukemaa. Joo, siinä on mielenkiintoinen Tatitsi, että Banhamin Aallolla, Banhamilla 8 maalia, 1 syöttö, Aallolla 1 maali, 8 syöttöä, että tämä parivaljakko kyllä pelasi loistavat finaalit ja playoffit. Ja ehdottomasti yksi tärkeimpiä kavereita tuossa. Varsinkin finaalisarjassa vielä. Suomalainen tulevaisuuden kiekkoilija Kari Lehtosen ohella. Tuomo Ruutu, Chicagon varaus jo. Ja ammattilaisjäät kutsuvat varmasti jossain vaiheessa taitoa ja kovuutta nuoresta pojasta huolimatta. Kuten myös Niko Mikkolalla uran toinen kultamitali. Eka tuli TPS:ssä 95, mutta nyt Mikkolalle varmasti arvokkaampi, kun hän oli paljon enemmän mukana pelikuvioissa kuin silloin. Jukka Voutilainen, toi nuorta virtaa. Joo, tämmöiset just niin kuin joku Tuomo Ruutu on erittäin hyviä esimerkkejä tästä suomalaisesta juniorityöstä, mitä ne tuottaa. Taitavia, hyviä, luistelevia pelaajia. Siinä oli Voutilainen kuvassa, pelasi Kärppiä vastaan, todella unelmat playoffit. Kyllä. Pavel Rosa, joka nosti tasoaan playoff- ja finaaleiden edetessä todella huimasti ja osoitti, että hän on viimeisen päälle pelimies. Sitä hän on ja kaverilla on kova halu päästä takaisin NHL ja näissä peleissä on hyvä näyttää, että taitoa löytyy. Tämä kuningas täytyy esitellä. Hän tulee Litvinovista ja Saipastaa vuokralle, niin kuin Jari totesi, jos Ville Peltonen pelaisi, niin hän ei välttämättä tässä hallissa olisi. Mutta mitä siitä nyt on? Ja ratkaisumaalin tekijä tänäänkin. Maalintekijä Jumalan arvosta Vladimir Mahulda. Huikea esitys. Kyllä, maalin tekeminen playoffissa finaaleissa on aina vaikeampaa, kun mennään runkopelejä, niin ne, ketkä tulee esiin playoffissa, finaaleissa pystyy takoa maaleja, ne on niitä pelimiehiä. Raimo Summanen, kiistelty ja kiitelty persoona, värikäs pelaaja, joka panee aina 110 lasiin, sitten oli sitten valmentaminen tai pelaaminen kyseessä. Ensimmäistä kautta Jokerien päävalmentajana ja heti kruunupäähän kultamitali ja hänelle hillitympi aisapari Jouko Lukkarila. Joo, siinä on tässä semmoinen valmennustiimi vielä, siihen tulee
Vade Immonen siihen vielä. Yksi suurimpia Jokeri-ihmisiä varmaan mitä historia tuntee. Niin erittäin kovasti työntekoa vaativa valmennusjohto ja tänään palkitaan se sitten. Immosellahan on pelaajana 4 SM-kultaa Jokereilta ja paita katossa numero 24 ja sinne ei turhien miesten paitoja vedellä. Siellä ovat tässä hallissa Valtteri Immonen ja Tiki Tikkanen. Numerolla 5, kun Tiki aikoinaan aloitti Jokereissa nuorena miehenä kuin poikana. Ja tässä myöskin yksi taustavaikuttaja, joka on nähnyt Jokeri-dynastian ja Jokeri-dynastian kasvun alusta asti 90-luvun taitteesta. Nainen jääkiekkomaailman huipulla ja nimenomaan johtotehtävissä. Onnittelut myöskin Leena Harkimolle, joka on tehnyt pitkäpäivätyön Jokerien parissa. Jammo Öynä. Jokerien johtoporrasta myöskin tärkeässä roolissa tietysti Markku Raitamo, joka on huoltojoukkojen johtohahmoja. Tässä myöskin lisää näitä tärkeitä, usein varjoon jääviä taustahenkilöitä, jotka hoitavat, että kaikki on kunnossa. Joo, siinä on Dallis Harkimo, joka antaa puitteet sille ja Matti Virmanen vieressä, joka sitten käyttää niitä budjettia ja puitteita hyväksi ja rakentaa joukkuetta. Harri Harkimosta on paljon puhuttu, mutta täytyy sanoa, että on kova jätkä. On kova jätkä rakentelemaan ja tekemään joukkueita. Ja on tehnyt todella paljon suomalaiselle urheilulle. Todella paljon. Ja varmaan panostaa siihen, että joukkueella on puitteet on kunnossa, annetaan mahdollisuus vain harrastaa jääkiekkoa ja pelata. Ja siinä tulee itse omistaja Harri Harkimo, häntä ennen toimitusjohtaja Matti Virmanen, joka on tehnyt pitkätyön päivätyön hänkin Jokereissa. Ja Harri Harkimo saa tässä kotihallissaan kovat aplodit ja täällä kertoo Viirit, milloin viimeksi on tässä hallissa Suomen mestaruutta juhlittu. Tai ei tässä hallissa, vaan Jokerit ovat juhlineet. Areenalle tulee, hyvät naiset ja herrat. Seuraavaksi halliin tulee Kanada Malja. Tämä himoittu Malja, joka on kokenut joskus urallaan koviakin, mutta voipi olla, että tänään on rauhallista. Toivotaan näin, että poika pysyy kunnossa. Maljan tulee nostamaan Jokeri-kapteeni Antti Törmänen suorille käsille ja kansa yhtyy hurraamaan! Toi on se hieno hetki kiekossa. Tautaa 10-11 kuukautta. Aika hullulla lailla kovalla tahdilla. Kun toi hetki tulee sen palkintaan, niin se on mahtava fiilis. Kyllä se on semmoinen just, siinä niinku työntekijänsä kiittää kun ajattelee, että on paljon pelaajia, jotka pelaa toistakymmentä vuotta eikä välttämättä ikinä saa sellaista mahdollisuutta voittaa tai saavuttaa Suomen mestaruutta, niin toi on kyllä upea hetki. Kauankohan se jaksaa? Kyllä sitä jaksaa. Niin, Kyllä sitä jaksaa. Kyllä vaan vuorosanat muistuu mieleen. Niin, hei champi, eikö se ole meidän vuoro? Näin. Niin kuin nähdään tuossa, että kyllä poika kiertää nopeasti kaverilta kaverille, pelata. Jokainen pääsee nyt on viilaamaan tuon tilanteen tuolla jäällä. 15. päivä kello 18 alkaen. Kotimaisen kiekon tavoitelluin pytty kulkee tässä Pavel Rosan käsivarsilla. Tšekissä Sparta Praha muuten voitti tänä vuonna mestaruuden, mutta siihen ei ollut osallisena. Pavel Rosa oli sen sijaan osallisena tähän Jokeri-voittoon. Vladimir Maholda myöskin, niin kuin on jo moneen kertaan kehuttu, melkoinen tekijä juuri nyt pytyn kanssa. Ei paljon puhu ainakaan suomea, mutta teot ovat sitten sitäkin kovemmat. Joo, eikä tämmöiselle kaverille voi hankkia vaikka 5 tulkkia tonne koppiin, se on aivan sama. Niitä löytyy kyllä sitten, kun puhutaan tämmöistä lajista kuin kielen kääntö, mutta toi maalinteko ja pelien ratkaisu on semmoisia asioita, missä muun muassa Mahulda onnistui erittäin hyvin ja huikea hankinta ja istuu erittäin hyvin siihen joukkueeseen sisään. Kaiken kaikkiaan, kun kokonaisuutta katsoo, niin Jokerijoukkueesta vielä, niin ennen kauden alkua joukkuetta pidettiin vahvimpana mestarisuosikkana yhdessä Tapparan kanssa. Ja Kyllä. Se on aina se paineiden kesto, mutta molemmat joukkueet osoittivat Tapparalle kaikki kunnia myöskin ja onnittelut Tapparan koko organisaatiolle siitä, että joukkue kesti paineet, niin kuin myöskin Jokerit, ja molemmat nähtiin finaalissa. Ja me nähtiin hyviä pelejä ja onneksi me nähtiin myös erilaisia pelejä tässä finaalissa, mutta ennen kaikkea hyvää jääkiekkoa.
Joo, selvä Atko. Jokerit kuuluu kauden alussa siihen joukkoon, jolla on hyvät mahdollisuudet voittaa mestaruus. Ehkä kauden aikana kaikki pelit ei mennyt ihan niin kuin oltiin suunniteltu. Lopussa 6 tappioa putkeen, niin varmaan pani aika monen miettimään, että pystytään joukko vielä nousemaan. Mutta varmaan kaverit tuolla keskenään sopii valmentajien kanssa, että hei, me ollaan paljon parempi kuin nämä 6 tappiopeliä. Nyt alkaa playoffit, uusi kausi. Siinä on hyvät näyttää. Tasaiset playoff-ottelut on nähty ja Jokereille siis Suomen mestaruusotteluvoitoin 3-1. Ja ei muuta kuin juhla jatkuu varmasti aika pitkään vielä täällä Ilmalassa. Täällä on ollut todella huikea meininki ja tunnelma, niin kuin on todettu moneen kertaan, ja se jatkuu vielä. Tässä päävalmentaja Raimo Summanen pojan kanssa valmentajana ja pelaajana Suomen mestaruus. Se jäi vielä kysymättä, että kumpi on tärkeämpi asia tai kumpi maistuu makeammalle, mutta sekin varmasti vielä kuullaan. Mestaruusjuhlat jatkuvat. Me alamme lopetella lähetystä kotimainenkin. Kiitoksia hyvät katsojat koko kaudesta, että jaksoitte olla mukana ja kestitte meitä. Kiitoksia Juti sinulle koko runkosarjasta. Kiitos Saukis. Oli kiva olla Hienoa mestarin kanssa hommissa. Jerry. Ja samoin myöskin Jari, kiitoksia paljon. Kiitos. Ja Mitä tehdään? Lähdetäänkö kerhoon? Pitäisikö kerholla käydä kuitenkin, jos käydään nopeasti. Kiitokset koko Hokinaitin tuotantotiimille. Tästä tämä on ollut upea kausi olla mukana. Tässä herroilla on vielä upeampaa, jos mahdollista, poikakuvissa. Ja kiitoksia siis vielä kerran ja hyvää kevättä kaikille kiekkoystäville. Tapaamisiin. Kiitti ja hyvää kevättä. Kiitti ja moi moi. Penkkiurheilua.